lehdistötilaisuus Porin Pesäkarhujen kotiareenalla on alkamassa ja tänään ratkaistiin sitten pronssi ja pronssin kohtalo tässä kolmenottelusarjassa. Rauma Lukko vei täällä Porissa voiton viimeisestä ottelusta ja näin ollen myöskin pronssimitalimatkaa Raumalle. Lehdistötilaisuudessa paikalla ykköspalkitut Hanna Mäisenen Lukosta ja Susanna Puisto kotijoukkueesta sekä pelinjohtajat Mika Takalahti ja Sami Österlund. Käydään vähän läpi, Hanna, tunnelmia. Aloitetaan sinusta. Hieno peli sulla henkilökohtaisesti tänään sekä sisällä että ulkona. Ja mikä on nyt niin fiilis? No, aivan voit sitä kysyä. Fiilis. aivan mahtava fiilis, eikö sitä paljon parempi voisi tässä näissä olla. Joo. Miten sä näet, niin kuin, että miten te saitte syttymään nyt tämän joukkueen tuohon tilanteeseen? Ei varmaan tarvinnut saada syttymään, että oli oikein taistelutahto ja meillä oli jossain bronssin kilto silmissä, että ei sen tarvinnut erityisesti sytykettä, että pelattiin ihan taistelun loppuun asti koko ajan, ei luovuttu missään vaiheessa. Pelottiko ennen kuin tänne Poriin tulitte, että jos se menee vähän niin kuin yli, että... Ei oikeastaan ollut semmoistakaan, että oli aika rauhallinen fiilis kopissa ennen peliä. Miten sait tänään nyt sitten tämän pelisi, omassa pelissä onnistumaan noin hyvin? Siellä on hienoja siirtoja kolmantena ja myöskin tosiaan ulkokentällä, niin jos sitä lyhyt analyysi siitä. En mä tiedä, itseluottamus tarvitsee kohdilla, että pääsee arvoin, että tässä ei ole päässä mitään pelkäämään epäonnistumiseen, että täytyy lähteä omilla vahvuuksilla pelaamaan, niin se on hyvä tulee. Kyllä. No mitäs tässä eteenpäin? Nyt ensin juhlitaan, sitten tapahtuu, tulee tuleva kausi. Mitä on Hanna Mäisäsen tulevaisuus? Kerro se oikein. Mä en ehkä sitä kommento tässä vaiheessa vielä. Jäämme lehtien palstalta sitten seuraamaan. Kiitos ja onnittelut vielä kerran pronssimitalista. Kiitos. Susanna Puisto, pari kertaa olet täällä ollut kertomassa, että tuommoinen lyöntimäärä kun ei riitä, niin kumma juttu. Ja ansaitusti olet ollut täällä palkittuna niin kuin tänäänkin. Yhtä lailla tyhmä kysymys, mutta miltä nyt tuntuu sitten, että mistä tämä homma kiikasti tänään? No ensiksi tietysti onnittelut Raumalle. Ja mun mielestä ehkä just se, mitä Hanna sanoi, että heillä oli se taistelutahto ja se tahtotila niin kova, niin mun mielestä se puuttui kokonaan meiltä tuosta pelialusta. Et mä en tiedä, meneekö se sitten jännityksen piikkiin vai minkä piikkiin se meni, että me tavallaan herättiin vasta tuossa toisella jaksolla. Ja sitten se oli tavallaan vähän niin kuin liian myöhäistä. Sitten se, että kaksi juoksua mitä tuli ekalla jaksolla, niin oli taas niitä räpylävirheitä. Kyllä. Joo, sen huomasi, että siellä oli kaarella hiljasta ja tosiaan niin kuin ulkonakin sitä vaisuutta näkyi. Mitä tapahtui siinä tauolla? Tuliko se vaan jostain sitten se fiilis, kun kuitenkin lähti hyvin liikkeelle? No, kyllä me sitten alettiin puhumaan, että on nyt joka tapauksessa tämän kauden viimeinen peli, että nyt pitäisi kaikki jättää ton kentällä. Niin kyllä me sitten saatiin sitä meininkiä ja saatiin siihen pari juoksuukin, mutta ei me sitten pystytty kuitenkaan pitämään sitä johtoasemaa. Että kyllä niin kuin sitten meidän sisäpeli, mikä on totutusti kuitenkin pyörii jossakin vaiheessa suht hyvin, niin tänään se ei kyllä pyörinyt. Et ei päästy oikein kentälle. Et ei kauheasti, jos meillä on 9-3 tilannet, niin se on aika vähän. Kyllä. Joo, mutta se sun oma lyöntipeli sujuu. No en mä nyt tietysti tyytyväinen siihenkään ole. Mun mielestä 3 ihan ok määrä, mutta olisi sitä sitten pitänyt taas lyödä enemmän. Et sehän se on. Se vaatisi vielä enemmän. Tämmöisessä tilanteessa se on. Niin. Sama kysymys sulle, Susanna. Kausi päättyy, seuraava alkaa. Tuota pikaa, mutta miten sun kohdalla on? En mä osaa mitään sanoa. Tähän olisi varmaan hyvä just teidän kommentoida. Tuossa kyllä puhuttiin, että jos saa neulasiin, niin voiko siihen lopettaa. En tiedä. Vähän niin kuin nälkää jäiseksi. Niin. Niin, en mä tiedä. Se lopettaminen on niin hemmetin vaikeeta. Tätä on tehnyt koko ikässä, sehän siinä on kaikista vaikeaa. Mä näytän lopettamista. Niin. Joo. Se on sit, kun ollaan siinä tilanteessa, että pitäisi pistää pillit pussiin, niin pystyykö siihen. Niin. Kyllä se, kun se kevät alkaa haisee, niin viimeistään silloin alkaa tuntua siltä, että pitäisi olla jossain muualla kuin kotisohva. Niin varmasti, ja jos sitten taas, jos se muu elämä suhteutuu siihen niin hyvin, niin... Niin, poikaystävä ei ole kyllä mielissään sitten, että mä pelaisin vielä tänne mielestä, tämä pitäisi lopettaa jo mut. Mä puhun tuntsa. Se on kyllä neuvoteltavissa varmaan sitten jossain vaiheessa. Laajutaan. No me toivotaan, Susanna, että tästä tappiosta huolimatta, niin me nähdään sut ensi kaudella. Otetaanko, tuleeko jotain kysymyksiä lehdistöltä?
Millain tuo, Sjöri kysyi Väisiseltä, tuo, te saitte kauden alussa todella hyvät vahvistukset kaikkea. Te olitte ihan ennakkosuosikki ja sitten oli kaikenlainen sähäläyksiä. Niin, onko tämä tyydyttävä tai vaan kumminkin teille kuvattiin ihan kultamitalin peleissä, niin onko tämä nyt sitten tyydyttävä, kun se ensimmäinen mitali, tämä niinku pani sen niinku odottaa, että saadaan edes tämä? No me laitettiin mitalitavoitteeksi kauden alussa, että joukkueen kanssa ja välieräsarjassa ei oikeastaan meillä ollut kauheasti jakoja lapua vastaan. Ja sitten sen jälkeen taas silti vetämään bronssimitalia, että kyllä se tässä vaiheessa ihan tyydyttää. Okay. Jos ei kellään muuta, niin päästään tytöt jatkamaan huilaamista ja tuota juhlimista. Kiitoksia. Paikalle jäi vielä Mika Takalahti, Sami Österlund. Mika, onneksi olkoon pronssista. Se tapahtui, mitä tuossa alussa sanoit, että nyt jatketaan sitä vieraspelivoittoputkea. Miten se nyt tänään sitten onnistui? No kyllä mä puhuin siitä ykköskärjen kurisaamisestakin, että päätettiin tänään, että Jenna ei ole niin vaikeita syöttöä ainakaan pelin alkuun yrittää, ettei se vahingossakaan anna väärillä tuonne päästä kentälle. Ja siinä sitten onnistuttiin, että muu porukka hoiti sen. Ja oltiin kyllä tänään jäätävän hyviä ja on tuossa nyt noi analyysit tullutkin, että kyllä me haluttiin sitä nähtävästi enemmän sitä bronssia kuin porilaiset. Kyllä se jotenkin paistoi läpi tuossa, että me haluttiin jo toiset pelkäs, että jos häviää. Niin, kyllä tilastoista näkee, että te olette kärjen saanut hyvin kiinni ja ulkokenttä toimi. Ei siellä ollut kuin pari sähläistä, toisella jaksolla joku pieni, mutta sitten myöskin toi oma sisäpeli, niin kärki toimi hienosti ja muualtakin. Mitäs siitä on? Joo, ollaan me kärkeä joutu tuossa vähän rukkailemaan ja nyt vielä vaihdettiin ykkönen ja kakkonen toistepäin. Että ei meillä oikein niin numero 2 osasto ollut semmoinen niin stabiili tässä, mutta sitten Hanna on ollut hyvä tuossa kolmosella. Semmoinen hyvä luotto oli tämän ottelusarjan aikana, että me koko ajan onnistuttiin siinä ykköskärjessä luomaan tilannetta, niin siitä jäi semmoinen hyvä fiilis pelaajille, että ei ole hätää, me saadaan tilanteita. Ja kun saadaan tilanteita, niin kyllä sieltä sitten juoksuja tulee. Ja tänään tehtiin melkein puolet enemmän juoksuja, noita kolmostilanteita. Niin se on helpompaa. Kyllä. Sä tulit tähän vähän niin kuin sitten tuohon rooliin tuossa matkan varrella. Miten sä lyhyesti analysoit tämän kauden? Sä oot nähnyt kuitenkin totta kai alkukauttakin, mutta aina lyhyt analyysi. Teillä oli tavoite, niin kuin Hanna sanoi. Ja miten se meni? Joo, siis tuossa C-leiri aikana muuten kyseltiin, että onko valmis tulee loppukaudeksi niin kuin mukaan, että nyt on pientä ongelmaa täällä ja sitten mietiskeli, että mikä se hienompaa kuin lopettaa superi jengin kanssa tää mun Rauma perässä oleva työura, että mun jatkosopimus on jo julkistettu Kempeleeseen ja kyllä tämmönen niinku kiihoke, että tiedettiin, että tällä porukalla voi mitalia kaulaan saada, niin oli siinä itsellä sitten ilman muuta ja haluan tulla, kun tytöt tai naiset halusi mut siihen niin mukaan tähän loppujuttuihin ja tää on sitten meidän palkinto siitä loppukaudesta. Mika, otat kysymys. Vielä kerran onnittelut Mika ja kiitoksia Sami. Peli ei lähtenyt käyntiin varsinkaan ekalla jaksolla ja siinä jotain fiilistä puuttui, mutta mikä se on sun nyt tässä pohdintojen jälkeen analyysi tuosta tilanteesta? No en mä tiedä, puuttuuko siitä nyt fiilis tai muut. Puuttui keskiosuma kaverille, tai se onnittelut Mika tietysti, Rauman Lukolle ja Mikalle hienosta saavutuksesta. Mutta eihän me päästy kentälle. Sehän se on niin kuin yksinkertaisesti, että 16-56 on meidän kentällä meno ja laski just niin 7 kertaa on päässyt kentälle, ketä me haluttaisiin kentälle. Niin jos 7 kertaa päästään kentälle niillä etenijöillä, kenet me halutaan sinne, niin ei me kyllä peliä voiteta. Se on tässä, että nyt kun pelattiin ratkaiseva ottelu ja
ja yhdestä ottelusta kiinni, jossa Rauman Lukko oli huomattavasti parempi kuin Porin Pesäkarhu, niin he otti bronssi. Me ei tuolla pelillä pystytty voittamaan, ei lähelläkään. Ja tietysti ulkona kyllä myös annettiin. Pinnoja kyllä myös, oli paljon hyviä lyöntejä raumalaisilta, varsinkin tuossa 4-4, kun tuli niin kuin taka-asemasta tasoihin, mutta ei me pystytty kyllä hirveästi. En tiedä, oliko meillä 9 vai 10 kärkilyöntiä ekan jakson jälkeen. Mielestäni silleen mä vähän siinä laskiskelin, että se ei ole kauheasti. Eipä siinä, parempi voitti tänään ja näin, parempi voitti. Otetaan nyt kausianalyysi nyt sultakin vielä, että miten tämä pesäkarhojen kausi meni. Lähti vähän huonosti liikkeelle, pelattiin huonoa pesäpalloa, alettiin saamaan juonesta kiinni, pelattiin hyvää pesäpalloa, jonka jälkeen siinä on varmaan se niinku vuoristorata, mikä päättyi niin, että oltiin niinku laskukiidossa, että kun pitäisi olla nousukiidossa sinne loppuun päin, niin se harmittaa. Mutta siis alkukaudella pelattiin huonoa pesäpalloa tuossa keskikesänä ja sitten kun välisarjan lopusta, niin siitä alkoi menee tosi hyväksi pesäpallo ja Kempele-sarjakin oli tosi hyvä, mutta sitten en tiedä, tässä se loppu ei pärjätty Räpylässä. Räpylä on se iso juttu, mikä niinku pitää nostaa esiin. Että olisi pitänyt olla kovempi perussuorittamisen taso. Et se, että jos ei jääkiekossa helpot syötöt mene, niin kuin 5 metrin syöttö menee 3 metrin ohi, niin eihän se pysty rakentamaan tilanteita tarpeeksi. Tai se, että pesäpallossa et saa perussuorituksen, eikä nyt tarkoita sitä, että ei saatu koko kautena, vaan siis yleisesti kuva. Meidän niin kuin perustekeminen ei ollut sillä tasolla, että me pystyttäisiin olemaan tuolla kirkkaimpien mitallien haaveissa saati sitten edes bronssissa. Tai ees, olisi ollut kova juttu voittaa bronssi. Ei riittänyt perussuorittaminen. No, kausi on takana, huilataan välillä ja sitten jatkuu. Miten Samin tulevaisuus menee? No niin, että maanantaina on yläkoulureenit aamusta 8.15 ja siitä eteenpäin, kunnes syysloma alkaa. Katsotaan nyt, mitä tulevaisuudessa tuossa sitten tapahtuu mun osalta, mutta alkuu nyt niin, että mulla loppuu sopimus 1.10. ja sitä ennen tai sen jälkeen tulee varmasti tietoa, että mitä tapahtuu. Päivä kerrallaan, nyt vedetään vähän happea ja pyyhitään pois tämä vuosi ja mietitään, että missä sitten vaikutankin, että miten voisi tehdä paremmin asioita itse ensin. Ei kysymyksiä muita. Hei Sami, kiitoksia tästä kaudesta sinullekin. Ja Mika Takalahti vielä kerran onnittelut. Bronssista palaveri on päättynyt. Hyvä.